Ilta, minä olen täällä vielä puuhakureisulla. On kuule pimmetä. Ohtalampussakin on niin huono batteri, että eihän teillä niin mitään. No näkyy teillä nyt sen verran. Sen verran, että puita on. Tässä kamerassa nyt ei näe silloin, kyllähän minä niin siellä, mutta tässä kamerassa ei tullut tuolla loukeilla paljon näkyä. Tässä ei haittu, kunhan ääni kuuluu. Se on se pääasia. Sitten mulla on yksi kanava ehdotus. Ehdotus se on tuo. Bratwursti. Semmosta kanavata niin. Bratwursti on tuo. Sehän on Petri Nykortin kanssa pyöröi. Sehän on Petri Taasta. Bratwurstihän on Taasta tanssia. Sehän heiluu sillä lavalla aina munasilla ja milloin miten. Se tekee kansan YouTube-videota. On se joskus sitä koettanut aluillekin suohata, että nyt pari vuoden taakolla. Nythän tuo on taisi ottaa tekemään sinne, että Bratwurstikin kyllä tekee semmosia niinku päivittäis vlogivideot, että se ei niinku ihan kunnon vlogi, tavallisia vlogivideoita, että kaikki ihan kahtomassa tillomassa Bratwurstia, niin se kun saas vähän tillojia siihen alakkuun, niin se pesi semmoseen alakkuun hyvän. Katsotaan tätä, mitä se Bratwurst sinne keksi. Mutta se ei tiedä mitään, niinku, mitään haastehommia tai semmoisia vaan. Ihan tavallisia videoita. Milloin mitäänkin, niin kuin minäkin. Tuossahan on. Siellähän jotkut jo tuntuu vähän niinku maanehtiva, että ei niinku saisi niinku sepalle vastata mitään, niin no eihän sille mitään pitäisikään, mutta ei minä nyt sille hirveästi aio vastaillakaan, mutta minä vain tuumalen katoa sepalle. Kyllä se YouTubessa on sillä, että jos joku nyt julkisesti lähtee, nyt puhutaan niinku nyt se tekee niinku julkisesti videota pärissä, niin kyllä minä semmosia suotan vastallakin, koska ihan niinku normaali elämässäkin, niin jos joku mulle tullu kitisemmä, niin kyllä minä siihen jotta suotan vastatakin, että eihän siinä mistään muusta kysymys. Ainahan sitä voi pikkusen tuumalla. Jos se ei jotta sekkä miellytä, niin en minä sille maha mitään. Koska se on semmonen homma, että aina mennään niinku tilanteen mukaan. Että minusta se ei ole mitään vakavata, että pikkusen. Minä kun katson semmonen huumorimies. Hyvin pitkälle huumorimies katon, niin minä en katso tosissaan näitä juttuja jotain, mutta minä pidän aina huumorilla. Huumorilla nämä jutut, että se pitää aina kato osata pikku huumori pitää mukana. Syttyykö tänne Kiinan valo? Tiellähän onkin, no nyt syttyy, Kiinan valo. Tuohan minä silloin viime talvella minä tilasin IP:stä. Se toimii tosiaan aurinkokennolla. Aurinkokennolla terähtää kääntiä. Hyvin, voi vittu, nyt tippu puukin, saatana. Niin. Se on hyvin toiminut. Vaikka IP:stä ostettu, että kiinalainen takki ei toiminut, mutta tuo toimii. Se toimii kuin junan vessa. Tänne laitan sen vasta tulille tuossa. Napsasin tulille, että sehän on sillä koko kesän niin kenno imennyt virtto. Ja hyvin toimii talvellakin, että kyllä siihen valo riittää. Talvella nyt ei hirveästi aurinko paasta, mutta kyllä se siihen vettä sitä virtoa silti. Hyvin on pelittä. Rappas Bruno vähän siitä, kato ku. Pitäis kato saunan lämmitte, ku. Elää sinä sinne eissä pyöri.
Hei, hei! Et sinä sinne nyt ensimmäisenä hyökkä. Työ ottaa vielä sille. Työ ottaa sille vielä. La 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 la. Täältä sitä tullaan. Täältä sitä tullaan ja laitetaan sahana lämpiä. Ja sahana laitetaan lämpiä. Joskus hän tullut, joskus kun minä teen saunan lämmitysvideo tai jo, niin joku jo neuvo, että oli neuvomasta miten sauna lämmitetään. Se kun on aina kun ei. Eihän sitä ei. Ei osu mitään tehdä. Mitä tehdä oikein. On peukalo niin keskellä kämmetään. Pitää sitä silloin neuvoa. Mutta koetetaan nyt tyyttettä. Sytytty tämä sauna, jos se onnistus. Se on vähän se YouTube ja semmonen aina välillä, että siellä annetaan niitä elämäohjeita ja no se kaikki tietäviä. Sieltä löytyy kuule tietoa joka asia. Niin sauna kuin mekin lämmin. Kyllä, tässä on kuitenkin silti porsutettu jotain niitä. Tuohella kun tärrätettä, niin tuota kun tärrätettä tuonne, niin ruppee kuule saana syttymään. Se on tuo tuohi semmonen kaveri. Ja sitten tietenkin metässä, jos on, niin metässä kun on, niin sinne tulee, että kun on nuo tervastulet, niin ne vasta on mukavat ne tervastulet. Siinä kun makkarata paistellaan tervastulissa, niin kuule, kylläpä sinne elämä hymyilee. Huomenna toivottavasti ilma paranisi, niin ja siis tuota ei osunut myrsky niin kuin tänne tuo keliin. Ja siis kallolla. Ilman paineita pitää. Nyt minä tulevin kalavideoihin, niin minä aion tehdä sillä, niin niihin tullut aina semmonen sääkatsas, että milloin mitenkin, että mikä on säähomma. Kaikki systeemit. Minä voin näyttää vielä tuosta. Lopussa näette. Ottakepas vähän. Kolmaskymmenes kolmas viikko. Isä laulaa bluesin. Jopa 4/5 äidistä kokee synnytyksen jälkeen masennuksen oireet. Baby blues menee useimmiten ohi parissa viikossa. Mutta pitkäkestoinen masennus on ongelma 10-20% äidistä. Joo. Kyllä. Mennäpäs tänne. Mennäpäs tänne raahan, niin ei kuulu pärinä tuolta. Luollaan tänne, niin näytettä vielä tuossa, niin minä näytettä mitä niinku systeemiä minä tarkoitan tuossa niinku sitten kalastushommassa sitten jatkossa, että minkälaisen perkelee. Mitä vittua? Otin vahingossa valokuva itestä. Valokuvan. Elikkä tuosta katsotaan, niin tämmönen kato on tässä sitten. Katsokkepa. Niin tämmösen, minä tästä niinku otan sitten aina videokaappasta. Niin aina kun minä olen kalassa, niin sitten videoihin tullut, aina kato, tästä näkyy niinku kaikki.
kaikki kuuhommat, ilmanpaineet, kuun lasku, nousu, aurinkon nousu, aurinkon lasku, tuule, oliko tuulua, kosteus. Niin siitä näkyy sitä hyvin, jotta kiinnostaa, että minkälaisella kelillä se on niin kuin milloinkin se kalaa syönyt, niin näkyy tuota niin. Minä olen näitä aika paljon nyt seurailuja, niin sen tietää oikeastaan aina niin ennen kuin lähtökin, että minkälaisella syönnillä kalaa on. No tuossa nyt on runni. Niin esimerkiksi tuo ilmanpaine. Niin tuo kun on 1.018. 1.018, niin sillä on tähän mennessä ollut paras haavan syönti. Tuo ilmanpaine vaikuttaa kanssa haavan syönti. Silloin varsin niin, jos se laskoo nopeasti tai nousoo nopeasti, mutta tuolla jos yksittäistä ilmanpaine sen 1.018, niin sillä on paakkunut lähes aina. Ja hyvin haaki. Niin tuota, niin nuo tiedot minä aion kalastusvideoihin aina tullut ruuvulle, aina näkyviin, että on kalassa milloin missäkin, että paljonko on, minkälaiset on säätiedot. Niissä voi sitten ihmiset katsoa ja saada vähän niinku vihiä, että minkälaisella säällä voi niinku haakikin parhaiten syy. Tein sinä sen kummasempia. Ahaa, kohta on jo 12 minuuttia kohta joku vaan. No ei se haittaa. Sehän ei haittaa mitään, jos välillä tulee pitempää videota. Fantomi on ollut hyllyllä. Sillä ei ole paljon lennelty. Se pystyy. Tiellähän on sitten tämä ensimmäinen. Tällähän minä ensimmäisellä lentelin tälle. Tämä tuli sieltä jostain saastometristä alas. Sille kävi nuin. Tämähän ei tarvitse tuon runko vaihtaa, mutta ei kiinnosta paskaa. Ei kiinnosta paskaakaan, mitkä vitu helikopterit. Minä haluan vain kalastaa ja tehdä kalajuttuja. Täällä ei ole tosiaan, tuossa on digiarsenaali mulla. Näitä kun on aina kysynyt, että näistä pitäisi niinku esittely, niin eipä näistä erikseen tarvitse esittelyä tehdä, kun tuossa voi jo näyttää nyt digiarsenaali. Siinä on digiarsenaali. Siellä löytyy Mikadoja, Fish Hunterita, TT:tä, Mikadon Speedo. Sitten löytyy tämmösiäkin. Näitä en ole vielä edes testannut. Aika mielenkiinnon näköisiä. Speedo. Vaikka minkä näköistä. Sieltä löytyy sitten vertikaalia. Mikadon sairaa ja tuommosia. Siinäpä tuo minun oikeastaan digiarsenaali on ja sitten on pari loottoa spintupajaa. Että enpä minä. Niinpä minä menen eteenpäin, että sen kummoisiin en tarvitse. Ja niin se homma toimii. Mutta ei tässä mitään kummoisempi. Lopetellaan näihin kuviin ja